ole hyvä, Kaija? Niin, tervetuloa mukaan tosiaan kaikille Luomussa varaa parempi-hankkeen webinaariin. Ja tänään käydään läpi nyt sitten kesän 2020 koetuloksia. Kokeet kaikki toteutettiin viime vuoden tapaan tuolla Mustialan opetus- ja maatilalla. Mustialaan lähti siirtymään keväällä 18 luomuun ja nyt vuosi 2020 oli virallinen ensimmäinen luomuvuosi. Minun nimeni on Kaija Hinkkanen, toimin ProAgria Etelä-Suomessa luomuasiantuntijana. Ja Lukelta tilaisuudessa ovat mukana tutkijat Jukka Salonen ja Sakari Raiskio. Ja tämä tilaisuuden kulku on nyt sellainen, että Jukka Salonen aloittaa ensin rikkakasvikokeiden tuloksista, jonka jälkeen sitten Sakarin kanssa käydään läpi näitä kevätlajikkeisiin tai kevätviljoihin ja sitten syysvehnälajikekokeisiin liittyviä asioita. Ja sitten tilaisuuden päätteeksi vielä rehtori Jukka Korhonen kertoo Mustialan opetus- ja maatilan talousviljelysten tuloksista tältä kesältä. Mutta ei muuta kuin pidemmittä puheitta, niin Jukka, ole hyvä. Käynnistetään webinaaria. Antoisaa iltapäivää kaikille. Noin. Hyvää iltapäivää kaikille. Oletan, että esitys näkyy ja ääni kuuluu. Kyllä. Täältä Lukelta. Joo, eli tosiaan katseet menneeseen kesään ja aloitetaan tosiaan teemalla, joka koe on aloitettu jo tosiaan silloin 2018, jolloin Mustialassa mentiin luomuun ja tämä samainen koe on ollut samalla koepaikalla nyt sitten tosiaan 3 kesää. Siinä on ollut useampia tutkimuskysymyksiä silloin, kun tätä suunniteltiin, mutta tänään tämän annetun ajan puitteissa mä keskityn tuohon teemaan 1.1, eli tähän rikkakasviäestyksen tehoon. Jätetään nuo muut sitten jo tuleville tilaisuuksille ja kun on aineistoa käsitelty enemmän. Tosiaan tämä koe on sijainnut samalla kuutoslohkolla tuossa puhdasvetisen Mustialalammen, joka näkyy tuossa alalaidassa, niin sen pohjoispuolella. Ja kaikkina 3 koevuotena siellä on ollut nyt kevätvilja, ei kovin siis luomun oppien mukaisesti, mutta siihen mennään tulevana vuonna 2021 sitten jo tähän luomuviljelykieltoon. HAMK Eva-Liisa Juvonen vastasi jo 2 ekan vuoden toteutuksesta ja nyt tänä vuonna 2020 se tuli niin kuin meidän päävastuulle tämän kokeen tulosten koonti sieltä Mustialan pellolta. Tässä kootusti tuon tämän kesän kenttäkokeen asetelma, eli tänä vuonna tosiaan helmi-kevätvehnää suunnilleen tuollaisella luomuun suositellulla kasvutiheydellä 600 kappaletta neliöllä. Ja tämä koeasetelma käsittelyineen oli sinänsä suht koht simppeli, koska ei olla oikeastaan niin kuin ihan tutkimusmaailmassa, vaan ollaan melkein lähempänä maatilakoetta, niin katsottiin silloin aikoinaan, kun suunniteltiin Eva-Liisa Juvosen kanssa tätä, niin pidetään tämä suht pienimuotoisena tai simppelinä, eli tuo rikkakasviäestys 3 muotona 2, 3, 4 on nuo käsittelyt, niin se oli siinä se pääosissa kaikkina näinä 3 vuonna ja tosiaan samalla paikalla tuolla tavoin toteutettuna. Ja tosiaan tuo maatilamittakaava tuli tuossa koeruutujen koossa, eli meillä täällä tutkimustoiminnassa ne on käytännössä paljon pienempiä kuin nuo. Tuossa 4. koejäsenessä on tosiaan aikaisempina vuosina ollut tuo aluskasvi vähän toisessa muodossa. Siellä on ollut heinäapila aluskasvi, mutta tänä vuonna kun sinne kaikkiin kylvettiin alle tuommoinen seos, niin sitten tänä vuonna joudumme tuunaamaan tuota aluskasviasetelmaa sillä tavalla, että sinne laitettiin sitten vielä hunajakukka
sekaan tuohon kylvöseokseen. Mutta sinänsä tosiaan niin noita 3 vaihtoehtoa, eli toi äestys 2-3 lehtiasteella toteutettiin kaikissa noissa 2, 3 ja 4 koejäsenissä. Mä avaan pikkasen sokkoäestystä siinä, joka oli tuossa 3. koejäsenessä. Siinä ei siis peitetä silmiä ja ajeta pimeässä, vaan sokkoäestys tässäkin tapauksessa on sitä, että sinne mennään just ennen viljelykasvin pintaan tuloa ja tavoitteena on, että siellä olisi sillä hetkellä jo tuommoisia nopeasti taimettuneita ja ehkä itämään lähteviä kasveja ja niiden tuhoaminen on tässä sokkoäestyksessä se tavoite. Ja tätähän on sitten tosiaan täydennetty sillä 2-3 lehtiasteella tuolla Mustialan kokeessa. Tässä lyhykäisesti koottuna noi toimenpiteet tuolla Mustialan pellolla koekentällä toukokuun alusta alkaen ja kaikkina vuosina tämä kenttäkoe on saanut sieltä navetalta lietettä, eli tietyllä tavalla tuo typpipuoli on saatu jonkinmoiseen hyvään kuntoon, eli ollaan tähdätty tuommoiseen 50 kiloon typpeä joka vuonna näinä 3 koevuonna. Koe päästiin aloittamaan tosiaan hyvissä ajoin silloin niin kuin vapun jälkeen ja kylvettiin 6.5. hyvissä oloissa ja sitten tosiaan noin 2 viikon päästä siitä tuli tämä sokkoäestys, eli silloin vilja oli tulolla pintaan. Tästä vasemman palstan toteutuksesta käytännössä tämä on ollut niin kuin Mustiala maatilan kontolla ja me tultiin sitten lukelaiset mukaan tuohon oikean palstan aloitusvaiheessa, eli heti kesäkuun alussa tultiin tekemään ensimmäiset laskennat meidän näytealoilla just ennen äestyspäivää, joka oli 3. kesäkuuta. Ja sitten me käytiin tuon äestyksen teho laskemassa tuossa juhannusviikolla noin 2 viikkoa kasviäestysten jälkeen, eli tämmöinen tsekkaus, että kuinka hyvin tuo 3.6. tehdyt äestykset tehosivat. Ja sitten viimeinen meidän käynti tuolla Mustialan pellolla oli tosiaan päivää 2 ennen puintia. Otettiin ihan noin biomassanäytteet, eli 2 aikana näyttöpäivänä laskettiin kappaleittain ja sitten tosiaan 18. elokuuta otettiin myös ne biomassanäytteet myös viljasta niiltä meidän. Tuo on helpompi laskea, kone laskee ne valmiiksi tuossa. Että... Pieni katsaus tuon kuluneen kasvukauden sääoloihin vasemmalla puolella näette tehoisen lämpötilasumman kehittymisen. Eli toukokuussa elettiin viileissä oloissa, kesäkuussa mentiin yli tuon pitkäaikaisen lämpösumman, eli oli tosiaan lämmintä. Ja kaiken kaikkiaan tuo vasemmanpuolinen lämpötilasumma näyttää nyt ihan suht okolta. Se mikä teki tuosta viime kesästä hankalan näkyy tuossa oikealla puolella kollegani laatimassa sadesummakuvassa, eli toi kesäkuun kuivajaksohan se aiheutti ne ensimmäiset ongelmat ja toinen hankaluus tuli sitten tuosta kesäkuun loppupuolen aikaan alkaneesta noin 2 viikon sadejaksosta, jolloin melkein kaikkina päivinä tuli vettä taivaalta. Sittenhän se tasoittui taas ja loppupeleissä, kun katsotaan syyskuun loppuun asti, niin me jäätiin tuosta viime kauden sadesummassa jäi tuosta pitkäaikaisesta keskiarvosta. Mutta toi kesäkuu tuotti hankaluuksia ja toisaalta myös toi sadejakso tuossa toi sitten se viljaan sitten jälkiverrastuttaa. Mutta kaiken kaikkiaan toi meidän kevätvehnä kasvoi siellä noin 106 päivää ja sai itse noin 1041 astetta tehoisaa lämpötilasummaa osakseen sen aikaa, kun hän
helmi siellä kasvoi pellossa. Tässä vielä kuva tuosta kenttäkokeen asetelmasta, eli tämmöinen klassinen lohkoittain satunnaistettu 14 oleva koe, ja tuossa oikeassa palstassa alhaalla näkyy vielä vähän pitkäaikaisempi pellon käyttö, että minkälaisella pellolla me oltiin. Ja tosiaan, kuten sanoin, niin 2018 tässä mentiin luomuun tälläkin lohkolla. Sitten kuvaan tämän hankkeen pääosan esittäjä, eli tuo äästys ja ääs, eli Mustialaan on hankittu tuollainen HEVA ääs, jossa on tuollainen piensiemenlaatikko, jolla mekin ollaan sitten kylvetty aikaisempina vuosina ne aluskasvit, ja tänä vuonna tosiaan ne kaikki piensiemen kylvettiin sillä sitten tuonne kasvustoon. En ota itse kantaa tämän HEVAn hyvyydestä tai huonoudesta, mun tekninen tietämykseni näistä laitteista loppuu tähän näin, mutta nätin näköinen laite ja tietyllä tavalla speksien mukaan tavoitteena oli tätä käyttää siellä, eli ajonopeus on tuo suositeltu 6-7 kilometriä ja työsyvyys oli suht pintaan. Ja se, mikä tässä nyt oli myös oleellista, että liikuttiin kuivan kelin aikaan, eli tässä vaiheessa kesäkuun alussa elettiin jo sitä kuivaa jaksoa. Ja äästys tosiaan silloin 3. päivä kesäkuuta. Vehnä oli silloin ehtinyt tuonne suunnilleen 3-4 lehtiasteelle, ja tuossa on sitten vielä oikeanpuoleisessa kuvassa suunnilleen viikko sen käsittelyn jälkeen, että nuo jäljethän sinne jää sitten kun siinä ajetaan jo tonkin kokoisessa kasvustossa. Mutta tämä oli niinku ikään kuin ne koekäsittelyt näissä kaikissa ruudussa. Eli tuo HEVA-työleveys oli aina se meidän yhden koeruudun leveys, ja meidän näytealat oli tuolla laidassa sitten, mistä laskettiin näitä meidän kasvilaskentoja. Eli vasemmassa kuvassa tosiaan näette sen hetken päivää aikaisemmin, kun me käytiin laskemassa meidän näytealat, 50-50 pieniä näytealoja, ja niitä oli 8 kappaletta tuossa kussakin koelohkossa. Ja savikka oli tuolla kasvuasteella, mikä näkyy tuossa vasemmanpuolisessa kuvassa, eli suht sopivaa, ja maa oli kuivaa. Ja oikeanpuolisessa kuvassa näkyy sitten tuo juhannusviikon laskentahetki, eli kevätvehnä oli jo saavuttanut hyvin tuon pensomisvaiheen tuolla ja hyvässä kasvussa, eli nautti siitä lietelannan typestä kyllä ihan ok. Mä keskityn tämän päivän tulosesittelyssä tuohon jauhosavikkaan, koska se oli ehdoton valtalaji tuossa, ainakin ekan laskennan osalta, niin se oli yli 90% kaikista kasviyksilöistä oli jauhosavikkaa. Siellä oli sitten tietysti kasvukauden edetessä taimettu sinne muitakin, mutta tänään nuo tolpat edustaa ja esittää oikeastaan savikkaa sitten. Mutta kaiken kaikkiaan 16 lajia sinne sitten ilmaantui tuossa elokuun laskennassamme. Ja sitten koetuloksiin. Oikeastaan tässä on ensimmäinen tulos saatiin jo ennen kuin edes kunnolla aloitettiin koetta, eli tämä pylväskuvio esittää nyt niiden 4 käsittelyn tilannetta päivää ennen äästystä, ja tässä nyt väkisinkin tulee se mielikuva, että noin 2 aikaisemman vuoden 18-19 vastaavat käsittelyt noissa samalla kohdilla, niin se on johtanut siihen, että näillä koealoilla oli vähemmän jauhosavikkaa kuin noissa nolla, mikä on tuo vasemmanpuolinen, jota ei minään vuonna oltu tosiaan käsitelty tällä rikkakasviäkeellä. Eli tämmöinen pitkäaikaisvaikutus tässä saatiin niin kuin ensimmäisenä tuloksena, eli sinänsä hyvä uutinen. 2 ekana vuonnakin tuo Sokko
äästyskombinaatio on ollut silloinkin kaikkein tehokkain ja nytkin se tuossa esiintyy lyhyimpänä tolppana. Nyt me ei voida tässä koeasetelmassa oikein sanoa, että johtuuko se pelkästään siitä esikasvivuosista tai siis 2 edeltävästä vuodesta, vai joko tämä meidän tämän kesän sokkoäästyskin pikkasen jo kiusasi noita taimettuvia. Mutta kuitenkin se on tässä tilanteessa jo se kaikkein tehokkain tai pienin savikka-annos siellä, olkoonkin, että ihan kylliksi niitä on, kun on 200 kappaletta tuossa lyhimmässäkin tolpassa. Siellä nimittäin oli, kun me katsottiin noita yksittäisiä pieniä näytealoja, niin siellä oli pahimmillaan 1200 kappaletta jauhosavikkaa tässä ennen äästysvaihetta, eli sitä laskettavaakin siellä oli. Mutta sitten jos ajatellaan ihan sen kasviäästyksen tulosta tai tehoa 2 viikkoa käsittelyn jälkeen, niin tilanne näytti tällaiselta. Jopa tuolla nollakäsittelyssä osa niistä oli tapahtunut tämmöistä itsestään poistumista, eli siellä oli enää noin 250 kappaletta neliöllä, mutta sitten tosiaan näissä käsittelyissä 3 vaihtoehdossa niin oltiin saatu selkeästi putoamaan toi jauhosavikan kappaletiheys tuolla kaikissa vaihtoehdoissa. Edelleen toisi sokko plus tämä 2-3 lehtiasteen äästys oli siellä tehokkain. Eli jos tästä puhutaan niin kuin klassisesti niin kuin tehoilla, niin sokko edusti noin 75% tehoa ja noi oli luokkaa 60 nuo 2 muuta vaihtoehtoa tuossa, jos puhutaan näistä klassisista tehoprosenteista. Kesän kuluessa sitten tosiaan siellä viimeisellä näytteenottona just ennen puintia, niin nuo keltaiset tolpanpäät edustaa sitten niitä kaikkia muita lajeja, eli tuo pohjalla on tuo savikkaluku, säilyy tilanne suunnilleen samana, ja kuitenkin niin, että tuonne sokko 2-lehtiasteellekin tuli taimettu muita lajeja, niin että nuo tolpat kasvitiheyden osalta näytti suunnilleen samoilta kaikilla, mutta edelleen selkeä yli 50% vähentämä tuohon nollakäsittelyyn. Nuo edelliset kuvat kaikki edusti kasvitiheyttä, eli laskettiin kappaleita neliölle, mutta se ehkä mikä sitten vaikuttaa tuonne satoon, joita kohta esittelen, niin on tietysti tämä biomassa, ja sitähän me sitten punnittiin tosiaan tuossa just ennen puintia, ja tässä on se näkymä sinne, eli suunnilleen puoleen oltiin saatu toi savikan, tässäkin tapauksessa tämä on savikka biomassa. Tämä on kaikkien lajien yhteinen biomassa, mutta suunnilleen vähän vajaan puoleen oli teho tässä vaiheessa. Ja sitten johonkinhan tämän toivoisi vaikuttavan, ja ehkä tästä kuvasta ensin hyvät uutiset on se, että tällä koekentällä noilla lannoituksilla tämän kesän oloissa niin päästiin ihan hyvin satotasoihin, eli tuonne 4 tonnin kevätvehnäsatoon. Huonot uutiset on ehkä sitten se, että noilla käsittelyillä, vaikka ne noinkin tehokkaalta näyttivät, niin ei saatu sit kovinkaan kummoisia sadon lisiä, ja sitten tosiaan tuo sokko 2-3 lehtiäestys, tämä yhdistelmä, niin näyttäisi vielä niin kuin pikkasen olevan painuksissa tuolla, koska ajelimme siellä 2 otteeseen sillä koealueella aina, niin se tallaustappio ehkä näkyy tuossa alimmassa notkahduksessa. Mutta pieni sadonlisä tuossa, ja me tuossa kun käymme näitä tuloksia sitten ihan noiden tilastotieteilijöiden kanssa läpi, niin katsotaan mitä me saadaan näistä ulos sit niinku. Mutta tältä se näyttää noin niinku äkkiseltään katsottuna.
katsottiin myös nämä viljan keskeisimmät laatutekijät, mutta niissä ei tosiaan siinä tolpat on ihan samanlaisia kaikissa käsittelyissä, että sinänsä ihan hyviä tuloksia ja lukemia, mutta ei sitten niin kuin käsittelyjen välillä mitään vaikutuksia hyvään tai huonoon suuntaan. Mutta joo, kaiken kaikkiaan tämä siellä nyt sitten tältä kesältä jäi ainakin itseäni mietityttämään. Olen toki aikaisempinakin 2 vuonna käynyt siellä, mutta en ehkä näin säännöllisesti kuin nyt tänä vuonna. Mutta tämä tallaus- ja tiivistystappio tai tämmöinen vaikutus siellä, kun se näkyy tuolla oikeassa alakulmassa, se näkyy ihan tuonne puintivaiheeseen asti. Niin ja tuossakin kun me puitiin sit suunnilleen näiltä kohdilta se meidän koesato, niin jollain laillahan sen täytyy vaikuttaa tosiaan toi tiivistyminen ja tallaus tuolla. Noin, eli mä vedän tämän lyhyen katsauksen yhteen tällä kalvolla ja totean sen, että me aivan kuten viime vuonna saatiin vilja todella hyvin siellä kasvuun, kevätvehnä saatiin ajoissa kylvettyä ja se hyötyi niistä lietelannan typestä. Saatiin kohtuullisen tasaiset kasvustot sinne. Ilo oli työskennellä tällä pellolla, koska siellä tosiaan oli jauhosavikkaa laskettavaksi asti ja sitten kesän mittaan niitä muitakin lajeja sinne ilmaantui. Ja sitten niin kuin siinä ensimmäisessä tuloskuvassa näytin, niin näyttää nyt siltä, että tosiaan tämmöinen toistettu jokavuotinen käsittely kyllä siitä niin kuin hyötyä on pitkässä juoksussa, että siellä vaan joka vuosi tehdään jotain ja mahdollisimman tehokkaasti. Tänä vuonnakin tosiaan toi kesäkuun alun hetki, kun tuolla kasviäkeellä sinne mentiin, niin se oli optimaalisissa oloissa ja siinä mielessä sekä ennen sitä äestystä että sen jälkeen nuo kelit säily hyvänä ja kuivina. Ja jälleen, kuten 2 ekana vuonna, niin toi Sokko plus 2-3 lehtiäestystä ja tupla oli niin kuin tehon kannalta kaikkein selkeästi se ykkönen. Mutta se, että kun siellä sitten 2 otteeseen ajetaan, niin se tallaa ja tiivistää sitä maata ja jonkunmoinen vaikutus, sekin vähän vaihtelee tietysti vuosittain sitten. Ja toi tosiaan sitten, että sadossa ei nyt sitten saatu ainakaan isoja vaikutuksia, mutta sinänsä sadot olivat ihan kelvollisia, eli osoitti sen, että kevätvehnä jatkoi kasvuaan koko kesän ja pysyi pystyssä ja oli pidempää kuin nuo savikkayksilötkin tuolla. Jatkamme näiden tulosten käsittelyä tässä talvikaudella ja palaamme näihin ehkä loppupäätelmissä, mutta sitä ennen, jos haluatte tutustua noihin 2 ekaan vuoteen, niin Eeva-Liisa Juvosen kanssa teimme tämän vuoden alussa tuonne Hamkin Unlimited-julkaisuun tuollaisen pikkasen lehtijutun näistä 2 ekasta vuodesta, eli sieltä voi käydä palauttamassa mieliin ne, mitä silloin siellä samaisella kokeella saimme esille. Loppuun kiitokset sekä Mustialan suuntaan, siellä on teknistä väkeä mukana ja tuossa nostin tuon Timo Teinilän nimenkin tuohon Mustialan väkeen. Hän vastasi noista ilmassa tehdyistä kuvista, josta tänään en puhunut mitään, mutta me tosiaan lennettiin Ronella tai Timo ja osittain meidänkin väki siellä yhteen otteeseen kävi ottamassa ilmasta kentältä kuvia. Niitä käsitellään sitten ihan toisissa hankkeissa. Mutta näillä sanoilla päätän tämän esityksen ja olen hetken aikaa vielä täällä linjoilla vastaamassa kysymyksiin. Kiitos. Joo, kiitos. Tässä tuli jo yksi kysymys ja kysymys kuuluu, johtuiko runsas jauhosavikka lietteen typestä? Kannattaisiko käyttää rikkaäästykseen pienempää traktoria ja kapempia renkaita? On ensimmäinen, tänne on vielä toinen kysymys, mutta haluatko tätä kommentoida?
liekö Mustilassa ton pienempiä valmetteja, mitä täällä joo, se on ilman muuta aina toi. En tiedä minkälaisia vetotehoja, kun en ole tekniikan ihminen, niin vaatiiko se tosiaan noin isoa vetokonetta, mutta ihan aiheellinen huomautus tosiaan, että jos päästään kapeammilla renkailla, niin mikä ettei. Lietelannan typpi toki se hyödyttää sitä jauhosavikkaa, sehän on typen suosia, että siinä mielessä nauttii kyllä siitä suht pintaan levitetystä, kaikkialle levitetystä lietelannasta, ei siinä mitään. Meillä ei nyt tältä lohkolta ole sinänsä niin kuin noilta aiemmilta vuosilta 2017 sinne taaksepäin. Mulla itselläni ei ole ainakaan tietoa tämän pellon lajistosta, että en osaa niin peilata sitä pidemmälle jaksolle, että onko savikka ollut aiemminkin tässä, mutta olettaisin, että on ollut valtalaji niinä vuosina, kun silloin on ollut mahdollisuus. Tämä on kuitenkin tämmöinen multava hietasavimaa, eli helppo kasvualusta. Sitten oli vielä kysymys lyhyesti, miten tämän vuoden tulokset ovat suhteessa aikaisempiin? No otetaan toi kuva. Mun mielestä tämä samainen kuva tässä, mitä me nähtiin silloin juhannusviikolla, niin tämä on sinänsä toistunut joka vuosi ja yhtä lailla, jos mä nyt oikein muistan, niin mitään isoa vaikutusta sinne satoon ei ole saatu. Nyt sitten täytyy palata, jos mennään ihan vuoteen 19, niin sehän oli hyvä kasvuvuosi. Me onnistuttiin, tai Mustiala onnistui sen kevätviljan kanssa oikein mainiosti, eli näillä savikoilla ja muilla ei ollut sellaista mahdollisuuttakaan siellä hyvin kasvavaa viljaa vastaan. Sitten taas se 2018, jos muistatte sen kuivuuden, jolloin ei meinattu saada viljaakaan muuallakaan kuin Suomessa pintaan ja taimettumaan kunnolla, niin se olisi ehkä se hankalin vuosi sitten, mutta sieltäkään en nyt muista niitä, kyllä sieltäkin kohtuullisia tuloksia saatiin, mutta se oli ehkä sellainen kaikkein hankalin toteutusvuosi, kun ei saatu kunnon kasvustoa sinne alkukesästä ainakaan. Mutta tämä kuva, mikä näkyy tässä niin kuin yleisesti, niin tämä toistui mun mielestä kaikkina 3 vuonna. Mutta voisin, nyt kun me palataan näihin, niin tämä on nyt sitten, mikä munkin täytyy palauttaa mieli, että mikä toi nollatolppa tuossa on ollut nyt, kun me ollaan tuolla 450 kappaleessa neliöllä, niin että mitä se on ollut vuosina 18-19, sitä en tältä istumalta itse muista. Mutta se löytyy tuolta Hamk Unlimited, jos niin paljon muistan oikein. Eeva-Liisa Juhovuonen piti myös maataloustieteen päivillä esitelmän tämän vuoden tammikuussa.